settiä. Kato. Tuolla toi. Oot se kyllä aikamoista. Eli tosiaan naiset oli tulleet vähän kaulanpaineilla punaisilla valmenteillaan ja niitä saa sitten käydä ihastelemassa tässä peltoalueella ja varmasti sitten kertovat toiminnastaan lisää, eli käykääpä nykäisemässä hyvästä. Istuvat nyt tässä lavan edessä pöydän ääressä juurikin nyt. Seuraavaksi sitten on arvoisin tälle Kittilän valmentajalle. No sitä nokipannukahvia kyllä. Thank you.